Hey, that felt funny. Kyllä, se tuntui hauskalta, kuten tuntuu myös hauskalta tämä, kun tulemme pelaamaan taas Lego Dimensions. Ja tervetuloa tänne mukaan, jossa viime kerralla oltiin arcade-pelien maailmoissa päätarinassa Midway-pelien parissa. Ja tällä kertaa mennään sitten Midway Arcaden tonne Level Packin parin. Nyt ei olekaan sellainen varsinainen sarja luvassa, vaan nyt on ihan niin kuin pelin kehittäjien oma Level Pack. Mennään katsomaan, millaista meidän on siellä, mutta eka katsotaan vähän, miltä GamerKid-hahmo, mikä nyt otettiin tähän mukaan, niin miltä tämä minifiguri näyttää. Ja tämä näyttää oikein hyvältä pelaajahahmolta, että hänellä on siinä vähän juotavaa tarjolla ja sitten on myöskin kolikkoa, millä sitten saa nuo käyntiin nuo arcade-pelit. Ja GamerKidin toitakin näyttää vähän tämmöiseltä zoomatulta versiolta tämän GamerKidin torsosta, eli siinä on tämä musta nahkatakki ja vihreä paita, ja sitten tuossa on logona tämä Mantilander, joka on vihollinen tuossa Defenderistä, joka näkyy myöskin tuon GamerKidin paidassa. Se pelasi Defenderia tossa käsikonsolilla. Tuossa kutskenessa oli kyllä hienoja viittauksia vanhojen klassikkopelien hahmoihin. Ennen kuin mennään eteenpäin kentässä, niin siinä tosiaan kutskenessa nähtiin Biff tai Chet, jotka oli pelattavia hahmoja Tubin pelistä. Mukor nähtiin, joka on Blasteroids-pelin bossi. Ja Paperboy, joka on pelattava hahmo Paperboy-pelistä. Ja lisäksi sitten vielä nähtiin myöskin Lumberjack tosta Timber-pelistä. Ja näitä haamoja ajoneuvoja näkyy vielä paljon muitakin, muuten näistä tässä oli nyt kaikki ne, mitä mä tunnistin, että jos joku tunnistaa tai lisää, niin kertokaa ihmeessä kommenteissa. Huhhuh, siinähän hahmoja oli. Mennään juttelemaan sitten Merlinto Wizardille, joka on tosta Gauntletista, tää velho, joka on voimakas ranget iskuista ja potioneiden käytössä. Okei, hän ei puhu. Greetings, mortal, just as I was foretold to me, a gamer of legend has appeared upon the anarchic uprising of the arcade. Okay, nyt me ollaan gamer-legendoja, oi. As you can see, evil powers have possessed the heroes of these once beloved video games, and the entire world needs your help in setting them free. You must find a way to banish the taint from these heroes and then defeat their games, so they can return to their electronic slumber. Tuo on muuten hauska, että se on Arcade Master nimellä toi. Go now and fulfill your destiny, ei ole Merlin nimellä toi. Mutta se on tosiaan Merlin nyt siitä kahdellisesta. Se on vaan nyt Arcade Master nimellä. Mä toivon, että mä en spoilannut mitään tästä. On siinä on heti meille aikoina, jos me saadaan 10 pistettä, kun me tuottiin arcade masina juttu. Mutta siihen me tarvitaan... Oho! En mä nyt halunnut juoda siitä, mutta mä halusin vetää vaan tuolta... I guess this is someone else's bag. Kyllä, se on toisen kassi, nimittäin Wonder Womanin kassi on toi vetästä tuolta alas. Katsotaan, löytyykö sieltä meille minikitti, please. Näyttää onkin tuollaisen vähän niin kuin arkun osa siitä tosta, että ehkä me tästä kasattais meille arkkuista. Se on taas semmonen arkku-minikitti sydemi, niin kuin oli siinä. Kyllä, arkkua oli siinä mahtavaa. Tästä on arkkanemasinoita, mutta niitä mä en nyt kaipaan mennä vaan eteenpäin. Ui, herranjumala, siinähän toi ampume toi auto. Has different colored shirts and power drinks which can give him temporary superpowers. Press C ympyrä to switch between shirts and hold to activate its power. Okei, okay, eli niin kuin se painetaan, niin okei, okay. Invincibility. Sitten meillä on super strength tällä. Sitten meillä on super invincibility, kun vilkkuu toi tolleen. Super speedikin löytyy, on joku no speedrunner juttu ja laser vision on sitten toi perusväri. Tuo invisibility oli toi, se oli näkymättömyys ja sitten toi se invincibility oli tää. Mä veikkaan, mä pitää mennä invincibilityä. Mennään, otetaan tähtivoimaa. Ei tuu kuitenkaan tiitti, mutta selkeästi on kyllä niinku viittaus tohon Super Mario Brosiin.
Siitä tuhottiin se auto, hienoa, hän lähtee pois, niin kasataan meille auto. Ja tässä kun rakennetaan Spy Hunter-auto, niin puhutaan tästä Gamer-kidistä, ja tässä nyt ei ole hirveästi mitään sanottavaa, koska tää on vartavasten Lego Dimensionsin keksitty hahmo, joka kuvastaa meitä kaikkia pelaajia sielultamme. Tähän voimme kaikki projisoida omat ajatuksemme kunnon gamer-legendasta. Mutta puhutaan sen sijaan sitten Midwaystä, mihin tämä level packikin ikään kuin, mistä tämä kertoo. Niin Midway Games on yhdysvaltalainen vuonna 1958 perustettu Midway Manufacturing nimellä toimiva yritys, jonka tunnettuja pelisarjoja oli muun muassa Mortal Kombat, NBA Jam sekä Spy Hunter, eli tämä auto, mitä me nyt rakennetaan, niin se on Spy Hunter-pelistä. Ja vuonna 1973 Midwaystä tuli yksi varhaisimmista yhdysvaltalaisista kolikkopelivalmistajista, ja sillä oli hyvät suhteet japanilaisen videopelivalmistaja Taiton kanssa, ja he huolehtivat toistensa pelien jakelusta omassa maassaan. Eli Taito jakeli Japanissa Midwayn pelejä ja Midway jakeli USAssa sitten Taiton pelejä. Ja Midwayn läpimurto tapahtui sitten vuonna 1978, kun he toivat USAn markkinoille Japanissa menestyneen Space Invadersin. Sitä seurasivat Pac-Man vuonna 1980 ja Miss Pac-Man vuonna 1982. Ja 70-luvun lopusta 80-luvun loppuun asti Midway oli Yhdysvalloissa markkinoiden johtaja, ja vuonna 1996 yhtiö muutti nimensä Midway Gamesiksi siirtyessään tekemään konsolipelejä. Mutta kaikki hyvä loppui kuitenkin aikanaan, ja yhtiö sitten ajautui konkurssiin vuonna 2010, jolloin Warner Bros. Osti suurimman osan Midwayn sarjoista, joka on varmaan se yksi syy, minkä takia tähän Lego Dimensionsi saatenkin tämä Midway Level Pack, kun Warner Bros. On tämän, näiden Lego-pelien taustalla, niin sitten sitä kautta sitten tämä periaatteessa hyvä asia joutui konkurssiin, että saatiin nyt paljon Midway-juttuja tähän näin, mutta toki aina konkurssi on surullista. Sieltä meille nousee treadmill ja me ollaan edelleenkin onks mä oikein tossa joku tommonen timerin kävelen pois. Mut ennen kuin mennään tuohon treadmillille, niin katsotaan vähän vielä tänne gamerkin näitä asuja, kun menee jo ne scrollit läpi, koska näissä on paljon referenssejä. Nimittäin tässä Invincibilityssä, mikä meillä nyt oli päällä, niin tossa toin paidassa on tää tähti, niin se on tosiaan viittaus kans tähän Super Mario Brosiin, mut ilman sen tähden silmiä, koska sit se olisi varmaan liian sit varmaan Nintendo ärähtäis, jos se olisi liian tähden näköinen. Sitten tää Super Speed, niin toi kuva paidassa on Hermeksen saappaat, joka saattaa olla viittaus Legend of Zeldan Pegasus Bootseihin, jolla pääsi liikkumaan nopeasti. Mutta tämä voi myöskin olla viittaus Team Fortress 2 Scouttiin, jonka ikonissa oli tämä kuva. Ja Scout oli sen pelin nopein hahmo. Mutta Hermeksen saappaat on niin yleinen asia popkulttuurissa, että saattaa olla viittaus vaikka mihin toi juttu, tai sit voi olla, että se ei ole viittaus mihinkään. Ja Laser Visionissa niin on tää kuva tosta Mantilander alienista, joka on se vihollinen Defender-pelissä, tää on se oletuspuku tällä gamerkidillä, mikä on minifigurissakin. Sitten tää Invisibility, niin siinä on kummitus, en tiedä onko sitä viittaus mihinkään tarkasti. Super Strength, niin siinä on sitten versio Minecraftin Strength Potionista. Otetaan meille Speedy-puku päälle, kun koskaan ei tiedä, että koska tarvitaan speedia. Tarvitaan siis ihan nopeutta, en tarkoita se sillä tavalla. Mennään treadmillille katsomaan, että päästäisikö me eteenpäin täällä arcadeissa vähän pidemmälle katsoa, mitä hauskaa löytyy. Räätetäänkö ne mikro siitä? Oi, sieltä tulee meille jotain. Mitä kummallista, hauskaa, hienoa sieltä tulee. Sieltä rakentuu meille arkanemasinan paikka ilmeisesti. Selvä homma. Mutta mitä tehdään, kun me tuhottiin kaikki arkanemasinat täältä jo? Miten me saadaan itsellemme uusi arkanemasina? No rakentamalla tietenkin. Ja samalla kun rakennetaan, niin puhutaan vähän tarkemmin tästä arcade-kabinetista ja sitten siitä Spy Hunter-autosta. Niin tää arcade-kabinetti, mitä tässä rakennetaan, niin se on tehty muistuttamaan Midway Defender arcade-kabinettia. Niin kuin tässäkin on toi ihan yllättäen jopa printatut Defender nämä pleitit tuossa Lego-rakennuksessa, mikä on kyllä erittäin siistiä niin kuin ihan Lego-harrastajienkin näkökulmasta, että printatut prikit saatiin niistä, ettei vaan tarroja. Ja sitten G6155 Spy Hunter on sitten taas auto tuosta Midwayn arcade-pelistä Spy Hunter, kuten tuli tuossa aiemmin jo mainittuakin. Ja siinä pelissä pelaajan täytyy ampua vihollisten autoja ja välttää siviiliuhreja, ja pelaaja voi myös upgradeata omia aseita ajamalla aserekkoihin. Ja siinä auto myöskin pystyy muuttumaan toiseksi ajoneuvoksi, kuten esimerkiksi veneeksi.
Ja jos sit puhutaan vähän fun factejä tästä paketista, niin tätä Gamer Kidia ääninäyttelee henkilö nimeltä Joss Keaton, joka muun muassa viime aikoina on ääninäytellyt Marvelin Midnight Suns ja Iron Man VR:ssä Iron Mania ja sitten Horizon Forbidden Westissä ja Horizon Zero Dawnissa Sun King Avadia. Ja siinä 2018 vuoden Spider-Manissa itse asiassa ääninäytellyt sitten kans Electroa. Sitten seuraavan triviaan, niin tämä Gamer Kid on ensimmäinen Lego Dimensionsin minifiguri, jolla on kaksi asetta kautta aksessoria, eli se toihme kokistölkki ja sitten se kolikko. Ja sitten tällä arcade-masinilla unlockkaa tässä pelissä näitä Midven arcade-pelien emulaatiota, niin miten ollaankin tässä pelissä jo nähty. Ja niitä emulaatiot on tässä pelissä 23 kappaletta, jotka ei ole vielä edes mitään Lego-versiot, vaan ihan oikeita emulaatiota, mikä on supersiistiä mun mielestä. Ainoana erona on se, että mahdollinen monin peli on rajoitettu kahteen pelaajaan, sen takia kun Lego Dimensionsin voi pelata vain kahden henkilön kesken, että ei sit voi niitä arcade-pelejäkään pelata, että jos normaali arcade-peli tukisi vaikka neljää pelaajaa, niin niitä on rajoitettu vain kahteen pelaajan tähän Lego Dimensionsiin. Ja en vielä spoilaa, mitä ne kaikki 23 arcade-peliä on, että ne tullaan kyllä näkemään kaikki tänne pelailun aikana. Ja nyt meillä on tämä arcade-masina. Se ei ole jonkun mun kassi, vaan se on sun arcade-masina. Me mennään pelaa Spy Hunter. Sehän sopii oikein hyvin, kun me just rakennettiin se Spy Hunter-autokin, niin nyt sopii kyllä oikein hyvin toi. Oh, this was like the first thing I unlocked on my skill tree. Ai Spy Hunterin sä unlockisit ekana, okei. Okei, nää toimiikin nää arcade-pelit tässä level packissa ilmeisesti vähän eri tavalla kuin ne vaihtoehtoiset arcade-pelit niin kuin noissa muissa kentissä, että meidän on pakko saada bronssia 8000 pisteellä, että me saadaan voitettua tää peli. Okei. Tässä me olemme Spy Hunterissa, ja Spy Hunter tosiaan on Midway vuonna 1923 julkaisema peli. Ja tää peli oli vuosien 1984-1985 top 5 tuottoisimpien arcade-pelien joukossa Amerikassa. Ja tässä pelissä pelataan vakojalla, jonka pitää ampua pahikset ja suojella siviilejä. Okei, nyt lähtee liikkeelle. Otetaan sieltä meidän Spy Hunter-automme ja sit lähdetään Okei, meillä on machine gun, okei. Pum pum pum. Oliko se siviili? Mä en tiedä, oliko se siviili. Toi on varmaan pahisto, joka menee tolleen. Onpas muuten, nyt on kyllä semmonen agentti ääni, että agenttimusiikki, että alta pois vaan. Onks me jostain. En mä pysty mitenkään asettelemaan vaihtamaan mitään ulkoääniä tuossa. Mä en kyllä kätellä, no kyllä varmaan. Mä en tiedä ketkä näistä on siviilejä, ketkä näistä on pahiksi. Sovitaan, että kaikki on pahiksi ja kaikki. Kyllä se kyllä varmaan noin niinku, jotka tossa. Mä luulen just, että ne on noin. Pujottelevat täällä niitä pahiksi ja näyttää sen verran pahiksilta. Okei, nyt hajaantus tää oikein reittikin täällä. Okei, sä oot varmaan siviili, mennään ihan kiltisti suohi. Sit sieltä tulee pahis sieltä, niin pum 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 pum. Okei, sori siviili, tapettiin sut sieltä. Sori, mä en tiedä mitä noihin me jutut. Weapon van, se paran. Okei, me pystytään kutsumaan tuo weapon van, niin tosta nappaisi. Me voidaan niinku ajaa sen varmaan sinne sisälle. Okei, mä taisin tuhota meidän weapon vanin. Nyt me pystytään. Okei, nyt on gearshift high. Ui vitsi, se lähtee kovaa, kun pistää gearshiftin haille. Okei, nyt on. Mä en nyt kyllä osaa pelata yhtään tätä peliä. Miten nimessä me saadaan 8000? Onks me nyt jo 7000 pistettä? Kun painaa, hetkinen, kun me mennään eteenpäin, hetkinen, nyt on no points. Okei, se on 5 sekunnat siviilejä ampui tuonut. No, me saatiin, saatiin selvä homma. No katsotaan, kuinka pitkään päästään. Oi, nyt sillä paikalla oikein, niin kuin, herrajumala, se on tollaset niin kuin, ihme piikki rengas taklaussydämit. Boostia vaan. Okei, se menee, jos pistää pienet vaihteet, niin mennään tuonne alas. Sitten kun pistää nopeat vaihteet, niin sitten menee tuonne niin yläreunaan. Game over. No okei, ei hirveän pitkälle päästä. Eikä se päästä kokeilemaan muita asioita, mutta okei, tää oli sitten taas semmonen arcade-peli, missä mulla ei ollut niin mitään hajua, miten peli toimii. Tämä on oikea videopeli, kyllä. Saatiin bronze, mikä on se niin kuin pääasia, että sai vähän studeja siitä ja kaikkea kivaa, niin kaikki hoituu kyllä. Mitäs meidän arkkarimestarimme, herra Merlin, on mieltä tästä superhyvästä suorituksesta? Ui, siellä menee Joustin Joustin-hahmo. Joust on kans yksi arkkaripeli. Did you know? Spy Hunter was first released in arcades in 1983. Okei, nyt mun pitääkö katsoa, että onko mun faktat ollut oikeassa. mä olin oikeassa siitä 1923 vuodessa. It is said that Spy Hunter was originally made to be based on a popular spy movie franchise, but the license could not be acquired. James Bond.
Kyllä, se itse asiassa nyt kun toi sanoi sen, niin mä muistankin toi, että mä oon kuullut ton jutun, että tota, se on ollut ihan oikea. Toi Robotron, mä en tiedä kumpa sulla pitäisi niinku mennä. JB Games Robotron. Ehkä meidän pitää mennä niinku ympäri tätä arkeeria, että me saadaan tänne hissiin, että tota, niinku saadaan se toimimaan. Mennään eka vaikka tänne. Katsotaan, kun tää Joust-tyyppi. Mä haluan tappaa sun Joust-tyypin. Ja voidaan tässä samalla muuten puhua tästä arcade-paikasta, mutta siinä alkukutskennassa, kun tänne tultiin, niin huomattiin se, että tämän arcadin nimi on Coin Op-niminen arcade. Ja Coin Op tarkoittaa, niin kun, se on, onko se lyhennesti jotain Coin Operated tai jotain tällaista, mutta Coin Op tarkoittaa semmoista, tota, mikä missä on tarvi superspeedia? Voitaisiin Joustin niin superspeedia. Mutta joo, Coin Op tarkoittaa tosiaan niin tota, kolikoilla toimivaa laitetta. Tässä nyt meillä taas on superspeedi on valmentossa aktivoituna, mutta katsotaan nyt, jos saa superspeedi päälle. Mitä se nyt niinku, onko se niinku, meidän pitää niinku nopeasti painaa kaikkia neitä päästä eteenpäin. Upsiissa heippaa. Pitäisikö meidän pitää olla nopeampi? No me mentiin sit ohi. Jes, hyvä, nyt se osuttiin kaikkeen. Mahtavaa. Sehän on kyllä se Rampage juliste tossa noin ylhäällä. Oi, tuli toinen Jousti-tyyppi. Taisteliko se nyt niinku Jousti-tyyliin? Onks meillä niinku tuon tuubin julistekin tuo seinään? Onpas tähän hieno juttu tuo seinään kyllä. Ja molemmat tappavat toisensa. Hienoa, saadaks me nyt Joust-mäsiini meille sit siitä aikaiseksi. Tää on kyllä siistiä, miten tää niinku tuo nää arkkaripelit tällaiseen niinku tällaiseen meininkiin. Niinku et me nähdään ekatolotin niinku Lego meininkinä se arcade juttu ja sit me päästään pelastaa niinku oikeita arcadeja. Missä meidän masina on? Kyllä, Joust on meillä vuorossa. Tästä pelissä mä kyllä tykkään. Elikkä Joust on Williams Electronicsin vuonna 1982 tekemä peli, jossa ohjataan strutsin päällä ratsastavaa ritaria. Ja kun sitten kun tämä peli saadaan tästä alkuun, niin starter-tapaan, niin näette kyllä, että tämä varmaan muistuttaa erästä Nintendo-peliä aika vahvasti. Katsotaan, mennään sitten tuonne noin. Mennään sittenkin tuonne noin. Kuole sinä lintu. Sitten mennään vielä tappamaan se, hakemaan pisteet siitä talteen. Kun tää fysiikat onkin mielenkiintoisia. Mut joo, tosiaan tää muistuttaa hyvin paljon Balloon Fightia Nintendolta. Ja tota, mun on kyllä vaikea sanoa, että kummasta mä tykkään enemmän. Sinällään kummassakaan mä nyt ihan super paljon tykkään. Mutta tota, kuitenkin tota, vaikea sanoa, että kummasta enemmän sellainen tykkäisin. Et tota, tää kuitenkin, no ei, saatiin bronssia mahtaa, mutta katsotaan vielä, kuinka pitkälle me onnistutaan saamaan. Et tota, Balloon Fightissa on se, että pitää osua niinku sitä yläkautta, mutta tota, tässä pitää vaan sieltä tökkässä tuolla omalla, tota, omalla miakallansa. Mä en ihan tarkkaan tiedä mitään noita hienoksia, mutta se voi, mä luulen, että niinku selkään pitäisi niinku osua jo tolleen. Niin sit saa tapettua niitä. Et molemmilla on vähän niinku omat taktiikkansa. Tai sitten yläpuoltakin voi ilmeisesti tulla tolleen taklasemaan. Meillä on vielä yksi elämä jäljellä näkyy tuolla alhaalla. Nouse! Sitten mennään taklamaan! Oi, varotaan tuota, kun tulee on se ottelus selkää. Tappaa vielä toi lintu. Ei tapetakaan, mennään tota ottamaan. Goddammit! Okei, meillä, eikö nyt on viimeinen, nyt viimeinen, vitsi, spurtta kyllä tosi, no okei. Thy game is over. No, fysiikat on vähän mielenkiintoisia kyllä tossa. Klassista retropelaamista, kyllä, toi on niinku, se on niinku kiva, että tollanen niinku, missä ei, siis Pioneerissa pitää niinku miettiä kontrolleja ja kaikkea, miten se niinku pelimekaniikka toimii, mutta tollanen yksinkertainen pelimekaniikka vaan, että ei tarvitse kuin rämpyttää vaan yhtä nappulaa ja sitten ohjata, niin semmonen on kiva. Did you know Joust was released in 1982 and was one of the earliest arcade games to feature two-player cooperative gameplay? The whole game is based around armored knights riding ostriches jousting against enemies on giant buzzards. This idea was conceived from wanting to create a flying game that wasn't set in space. Ah, okay, mielenkiintoista. Sohan kertoo paremmat faktat kuin minä. Mun ei tarvitse kertoa mitään, kun toi kertoo paljon parempeen. Näis katsoa, mitä täällä suunnassa sitten on. Toivottavasti jotenkin luuppaa sitten sinne toiselle puolelle. Okei, täälläkin on hissi. Ui, siellä menee tota toi Defenderin toi, me alus menee siellä yllä. Tos menee, onks toi sit tota se, mikä se autopeli nyt oli, se hirveä Blackout, mä en enää muista edes mikä se oli. Okei, tohon tarkoitan, toi pitää onkin kultasella. Onks me muuten, mä en muista, että oliks tää, jos me otetaan se meidän laserpuku. Super Strength ei, Invincibility ei, Super Speed ei, missä meidän Laser Vision, pystytäänkö me tällä tota, tuhoamaan noita kultasijoittuja, mä en ihan itsekään tarkkaan muista, katsotaan. Ja meillä on Laser Vision, pystytään, yes, hienoa, kyllä, gamerkin osaa tehdä vaikka ja mitä.
päästetään vapaaksi toi Defender-tyyppi sieltä. Hieno, annaks sä meille Defender Arcade-peli, please? Minä olen päässyt vielä pelaamaan Defender Arcade-peliä. Hieno. Tässä on myöskin uusi nyt tuollainen siinä. Mä kyllä tiedän jo, miten se, että meillä on se Super Strength, mistä on. Täällä on joku tämmönen salainen uusi jätetty salaisia studioja, vaikka millä tavalla. Päästään sitten pelailemaan hyvin pelejä niillä. Mutta tossa on sitten tuollainen seinä oi, ja tuohon tarvitaan näkymättömyyttäkin. Mutta okei, meillä on Invisibility ekana, niin mennään ekansa sitten vaikka tosta ovesta sisään. Juodaan vähän meidän näkymättömyysjuissiamme siitä noin. Jano, päästään auketaan VVS eteenpäin. No hyvä. Mennään takaisin, tutkitaan tätä paikkaa sitten myöhemmin. Katsotaan sekaisin Superstrength, joo, sitä siitä Superstrength justiinsa, niin otetaan siitä juomaan noin. Oi, meistä tulee nyt vahvoja, isoja, jotka, ja otetaan auto pois siitä tieltä. Ei menetettykään meidän isommosta. Boom, siitä niin vaan. Kunnon hienolla peliefekteillä. Ovi auki, tuleeko saat meille nytten se Defenderin arkkademasina? Ei, kun siitä tuli meille hyppyri ekana, okei, selvä. Eipä siinä sit mitään. En halua laser visionia, vaan haluan mennä hyppäämään. Panettis me nappaloa, tuottiks ne tuohon alus. Tarvittiin tuoda se alus, okei. Okay. Sitten kun sieltä meille tulee sitten niitä arcade-masinan ydemeitä sinne, niin kutsutaan jo valmiiksi tuo meidän arcade-masina tänne näin, niin mä en jaksa käydä juosten sitä hakemassa. Ja nyt meillä on Defender, kyllä. Tämä, mihin tämä arcade-masina perustuu, niin sitä päästään nyt pelaamaan. Eli Defender on Williams Electronicsin vuonna 1981 tekemä peli, joka oli legendaarisen pelintekijä Eugene Jarvisin ensimmäinen peli. Ja tämä peli sijoittuu tuntemattomalle planeetalle, jossa alienit ovat hyökänneet ihmisiä vastaan. Williams Electronics presents Defender, kyllä. Mennään starttia vaan painamaan, eli tää on tämmönen sivultaan päin, just niinku, että nyt nähdään se, että mitä siinä tarinakentässä oli siellä taustalla tapahtui. Tuossa on toi vuori tuolla alhaalla, mitä nähtiin siinä tarinapelissä jo, ja noita mantilandereita tossa noin sitten niinku pitää tuhoskella tosta noin tollen kivasesti. Ja meillä on tuolla yläkulmassa näkö, meillä on jotain tommosia erikoisasetakin. Mä kokeilin, että jos mä painan tosta noin, joo, smart bombi oli toi, mikä tuho varmaan vissiin kaikki noin tullu olevat viholliset, mutta se käytti vähän huonossa kohdassa. Ja me pystytään myöskin hyppäämään hyperavaruuteen, mikä sitten vissiin teleporttaa meitä jonkin toiseen paikkaan tätä mappia, mutta se vähän teleporttaisi me tuonne. Nyt jos mä painan smart bombi, jos se tuhos noin suoraan noin molemmat, ai vitsi. Me tarvitaan se hopea, tai siis bronssi, mitä otetaan kyllä vähän varovasti nyt sitten ajella teille näin. Ja tuo kartassa on kyllä nämä kanssa, missä niitä on, niitä viholliset, niitä on niinku sieltä, jotka yrittää ampumaan takaisinpäin. Ja siellä me pelastan ihminen. Tai kun tuhottiin mennä, mä olisin pitänyt varmaan ottaa se kiinni. Okei, tää meni nyt vähän harjoituksena toi eka kerta. Ei saatu edes vielä niinku bronssia. Mitä me tarvittiin sen bronssiin? Mä en nyt ihan näe, onko tuo niinku 2000 vai 200. Mä kyllä luulen, että se on 2000. Ja me oltiin hyvin lähellä. Me saatiin 1850, niin oltiin hyvin lähellä bronssia. Okei, me aloitetaan uusi peli sitten ja katsotaan. Niin on tuo ahol noita ihmisiä, ja mitä noin mantilanderit on tuossa kidnappamaan. Sitten se, kun se ihminen tippuu, kun me yksi tommonen mantilander tuhottiin, niin ne käy niinku tuot kidnappamassa niitä ihmisiä tuolta aholta, ja sitten me voidaan uusi, sitten saa pistetä sitten, kun ottaa niitä kiinni. Ja pitäis mä sitten, nää piti viedä mun muistakseni jonnekin, hemmetti, jonnekin turvaplatformille mun mielestä, jossa oli joku sellainen. En ole ihan varma, tai sitten mä en tiedä, pysyks vaan laskeutumaan. No niin, me saatiin bronssia, mahtavaa! Niin, me saatiin niin paljon pistet vissiin siitä, kun me pelastettiin se yksi ihminen, että saatiin bronssia hyvin helposti. Oi, herra jumala. Mikä ihme vihainen toi oli? Se oli joku ihan erilainen vihainen. No, saatiin bronssia just. Herra jestäs, varmasti, sori kringestä varmasti kaikille katsojille, kuin huonomman vanhoissa arcade-peleissä. Defender, classic spaceship, 1981 arcade. Ja sieltä saadaan uusi tuollainen auki. Ja mitä sanoo Merlin taas sitten? Ei mä nyt ei sinne! Okei, ottaako se nyt? Ei, mun on pakko tulla arcade-masena tosta pois, kun se hyppää aina sen luokse, kun yrittää jutella. Did you know, when Defender was released in 1981, many people were cautious of its complicated control scheme and high difficulty level. Ultimately, it was these very elements that made it such a huge success, as it helped it to stand out as something different within the busy arcades. No, siinä eikö kovin complicated control ei ollut, mutta varmaan siihen aikaan sitten on ollut ilmeisestikin aika complicated.
Complicated on myös mun peliaikani. Lopetetaan tää osa tähän, nyt kun ollaan puolet näistä peleistä käyty pelaamassa läpi. Niin tulkaa mukaan ensi kerralla, kun pelataan toivottavasti toiset puoliskot läpi peleistä. Joten tulkaa mukaan silloin ja siihen asti se on moikka moi!